Nykyaikaisessa rakentamisessa kohtaamme yhä vaikeampia pohjavesiolosuhteita. Yleinen ongelma rakennustyömailla on veden hallitsematon virtaus kaivannon rakenteiden läpi. Tällaiset tilanteet aiheuttavat viivästyksiä rakennusaikatauluun ja jopa rakennustyön täydellisen keskeyttämisen. Geopolymeeriteknologiaa käytetään menestyksekkäästi ympäri maailmaa muun muassa ponttiseinäkaivantojen tiivistämisessä. Ongelmallisissa vesivuotokohdissa poraamme pienihalkaisisia reikiä ja injektoimme niiden kautta geopolymeerimateriaalia. Materiaali laajenee tilavuudeltaan, eli se lisää tilavuuttaan levityskohdissa tunkeutuen kaikkiin maaperän rakenteisiin ja muodostaen tiiviin esteen veden virtaukselle. Käyttämillemme materiaaleille on ominaista erittäin nopea kovettumisaika, minkä ansiosta pystymme pysäyttämään jopa suurilla vedenpaineilla olevat vuodot, ja työmme vaikutus on välitön. Käyttämämme geopolymeerit eivät vaikuta negatiivisesti ympäristöön, ja niitä voidaan käyttää jopa pohjavesiolosuhteissa. Yksi teknologiamme monista eduista on se, ettei raskasta rakennuskalustoa tarvita ja materiaali voidaan kohdistaa jopa vaikeapääsyisiin paikkoihin rakennustyömaalla. Nopea reagointiaikamme ja välitön vaikutus tekevät tästä teknologiasta erittäin houkuttelevan ja usein rakennusalan urakoitsijoiden valitseman ratkaisun.